Tiesitkö, että yhdellä laatikolla voi tehdä kymmeniä fysiikan kokeita voimasta ja kitkasta aina nosteeseen ja paineeseen asti? Tässä on 3B Scientificin mekaniikan oppilastyösarja, siis valmis paketti, jolla oppilaat pääsee heti tekemään oikeita mittauksia. Tässä sarjassa on kaikki tarvittava. Dynamometri, punnukset, kalteva taso, taljat ja jouset. Siitä löytyy jopa särmiöt tiheyden ja nosteen tutkimiseen. Yhdellä sarjalla oppilas voi tehdä jopa 25 eri mekaniikan koetta. Oppilaat voi tutkia vaikka kaltevaa tasoa, vipua tai sitä, miten taljalla nostetaan raskas taakka kevyesti ihan omin käsin. Ja kun kaikki välineet on valmiiksi omilla paikoillaan tässä tukevassa Kratnelles-laatikossa, tunnin aloitus käy nopeasti eikä aikaa mene tavaroiden etsimiseen. Mukana tulee myös sekä oppilaan että opettajan oppaat suomeksi, joten jokaiselle kokeelle on valmis ja todella selkeä ohje. Tämän avulla fysiikan peruslait muuttuu abstraktista teoriasta konkreettiseksi tekemiseksi. Katso tarkemmat tiedot Tevelan nettisivuilta.